Mä nimittäin ajattelin... Nykyistä. Älä ajattele. Se sovi sulle. Siitä vaan. Suutele mun kenkään. Me ollaan sitä mieltä, että sä sopisit Itämeri-yksikön päälliköksi. Siis minä vai? Jännittääkö? Joo, vähän. Tässä täydet on sun valtakunta. Sulla on tässä aluksen yksi alainen. Härkönen, Nykvist. Nauhoitettu 4.23 tänä aamuna. Sukellusvene Hamina edustalla. Onko se liikaa vaadittu, että etit sen sukellusveneen? Ei tietenkään. Anteeksi. Fattar rent hur jag har kunnat vara gift med honom i så många år. Hur kan jag vara så dum? Lena, han är en psykopat. Our Danish friends organize small-scale submarine maneuvers in the Gulf of Finland. Problem is, it suffered an engine failure, so it's immobile. There are 30 sail stuck inside. It's a NATO sub. Operaatio täytyy keskeyttää välittömästi. Myöhäistä nyt. Oli siellä lentotukialuksella ydinaseita tai ei, se on saatava kääntymään takaisin. Jos Venäjä hyökkää oikeasti. 30 kuollutta Naton merimiestä. Tajuutteko te, että meillä on täällä Suomessa 3000 Venäjän erikoisjoukkueen sotilasta? Ihan vaan odottamassa lähtölaukausta. Soutumaanko muu? Mitä? Vittua me reijo tehdään. Tässä on kehkeytymässä suurvalta selkkaus, joka voi kääntyä ihan mihin suuntaan tahansa. Now we're on the brink of World War III. Zepper! Fortis! Give me the Pentagon! Ei näitä operaatioita voi oikein keskenkään jättää. Ja kannattaisi aina vähän miettiä, että mitä toivoo.